Veli-Matti Vittasmäki, tänään hyvä ja laadukas kiekkopeli Ilvestä vastaan, joka päättyi meille 2-1 voittoon jatkoajalla, niin miltä tämä voitto maistuu? No voittaminen on aina kiva. Maistuu tosi hyvältä. Ilves tuli tosi lujaa ensimmäiseen erään, mutta me parannettiin peli edetessä tosi paljon, varsinkin tuo päätöserän jatkoaika oli tosi hyvää tekemistä, niin mitkä tänään oli ne voiton avaimet? Kyllä mä luulen, että se laitettiin työhaarit vaan niskaan sen nihkeä alun jälkeen ja ruvettiin siitä vaihtovaihdot parantaa ja tänään se tuotti hedelmää ja saatiin loppujen lopuksi voitto. Niin, mikä siinä on ollut, kun vähän samalla lailla Jyppiäkin vastaan, niin vasta niin kuin siellä pelin edetessä se peli on niin kuin mennyt parhaimmilla, että se ei ihan sitä alusta asti ole lähtenyt niin kulkemaan, niin mitkä näet syyksi siihen? No sitähän se on vaikea kyllä tietää, että tuntuu, että se on aina vähän eri, mutta mä luulen, että jos tänne sitten taas coachille, niin ne tietäisi ehkä paremmin. Sulla on tällä kaudella 4 maalia, josta 3 tehty Ilvestä vasta ja tänään taas maalinteossa, niin vieläkö toi vanha seura jotain ekstraa tuo, kun ne maalit on näihin peleihin niin kuin syntynyt? Vähän en tiedä sitä, mutta on vaan käynyt semmoinen, että osunut nyt tolppia välillä just sattumaisen ex-seuraa vastaan, mutta kyllä se on aina hienoa tehdä maali. Vähän se on tietenkin, kun ex-seura vastasi, niin ei oikein viitti tuulettaa, niin toivottavasti tekisi jotain muutakin vastaan, niin pääsee sitten vihdoin tuulettaa kunnolla. Niin, sä teit sen tasoitusmaali heti sen 3. erän alkuun, se oli tärkeä osuma, siitä lähti pelikin hyvin rullaamaan, niin kerro vähän tuosta osumasta. No ei siinä, lähdin tukemaan hyökkäystä ja Chris toi laidasta sisään ja toimittiin kiekkoa maalilla ja lähdin vähän haistelemaan, että jos tulisi reboundiin ja tuli veskari sitten patiosta ja tulla ja pääsin näpäyttämään siitä sisään. Ei mennä sen tarkemmin vielä huomiseen peliin, mutta se on 3. peli 4 päivää ja huomenna on paljon arvovaltaisia vieraita hallilla, kun Tappara Hall of Fame avataan, niin millä tavoin huomenna nähdään tämän viikon paras Tappara? Oho, no se on tervetuloa vaan sinne, että hienoa kuulla. Mutta kyllä mä luulen, että se lähtee tämän pelin jälkeen nyt, että otetaan hyvät palauttelut tähän, venyttelyt ja sitten huomenna käydään pikaisesti tämä peli pudata läpi ja sitten lähdetään, kun kiekko tippuu kello 17 huomenna, niin lähdetään kuin tykisuusta, niin